ei tarvii pelätä. Jenni Vartiainen, tervetuloa. Kiitos. Miksi meidän piti odottaa näin kauan? No, ehkä mä aina... se on... Siitä jäi... Se... Niin. Mutta tässä olet ja uusi sinkku on ulkona. Ja kyllä. Kuulemma on entistä iloisempaa materiaalia tulossa. Kyllä meillä kaikilla varmaan pitäisi olla. Mistä toi biisi kertoo? No siitä on itse asiassa sitä nyt jo aika, se tuntuu tosi kaukaiselta. Se, niin. Mysteerinen, eteerinen imago ollut ennen ja nyt sä oot blondia. Mistä se kertoo? No se saa mielikuvituksen kyllä laukkaamaan, mutta tämä blondi tukka tarkoittaa sitä, että nyt teen kepeää musiikkia. Taitoluistelijan uran nuorena olit aloittamassa sitä, mutta siinäkin tuli joku tällainen tenkkapo, että joudut siitä luopumaan. Kyllä se on niin kyllähän siinä on, se ei ollut välttämättä helppoa, mutta mulla liittyy myös siihen kupliva. Rypeminen eskaloituu, niin sitten kun alkaa yhtäkkiä taas valo paistamaan ja kupliva virtaamaan, niin sitten haluaa, sitten semmoinen kevät koitti. Mä nyt oon ollut tällainen. Oot ollut jonkin verran tässä noin 1,5 vuotta tauolla pitkän putken jälkeen ja mitä sä haluat? No niin kuin aina ennenkin, niin kuplivaa. Niin mitä se antaa, mitä se ottaa? Minkälaiseen tilaan se sut jättää taiteilijana? Eka sitten tulee se notkahdus, tulee pieni semmoinen niin kuin hukassa oleminen ja sitten sen jälkeen, kun sieltä alkaa kipuamaan taas, niin se on tosi tarpeellista ja niin kuin aina luomisvaiheessa muutenkin mä oon vähän ollut silleen, että jos mulla ei ole sanottavaa tai mulla ei ole mitään, mistä mä itse innostun, niin sitten mä mieluummin jätän sen laulun tekemättä ja mä mieluummin jätän sitten julkaisematta ja ammennan sitten kuplivaa. Kiitos, oikein hyvää sinkun julkkaripäivää. Kiitos paljon.